Mä oon Kirjapallo ja tää on nyt sitten ihan mun ensimmäinen kirjalöytökuun vinkkivideo. Mä siis esittelen tässä toukokuun aikana kivoja alakoululaisille sopivia kirjoja. Ja tähän saa ihan mielellään osallistua, eli ohjeet osallistumiseen on tuossa videon alapuolella lisätiedoissa. Tää ensimmäinen kirja ei oikeastaan ollut mikään löytö, vaan erittäin hartaasti odotettu kirja, koska tämä Neil Gaiman on yksi mun suosikkikirjailijoista, ja samaten tämä kirjan kuvittanut Chris Riddle on myös tosi jees. Tämän kirjan lukemiseen liittyy yksi pieni tarina, ja mä ajattelin, että mä voisin kertoa sen tässä samalla. Eli eräänä päivänä mä odottelin, että mun tietokone käynnistyisi, ja tämä kirja sitten lojui jossain siinä lähistöllä, ja mä ajattelin, että no, mä voisin lukea tästä pari sivua tässä odotellessa. Joo. Eli mun oli ihan pakko lukea tämä koko kirja alusta loppuun siinä paikassa. Mä en vaan voinut lopettaa lukemista. Eli kertoo jotain siitä, kuinka paljon mä tästä kirjasta tykkäsin. Mutta missä tämä kirja sitten kertoo? No, mehän kaikki tiedetään, kuinka ikävää on herätä aamulla ja huomata, että jääkaapissa ei olekaan enää yhtään maitoa. Koska eihän aamiaismuroja voi syödä ilman maitoa. Siispä isä lähtee kauppaan hakemaan maitoa. Mutta hän viipyy. Kun isä sitten lopulta tulee takaisin, hän kertoo, minkä takia hänellä oli kestänyt niin kauan. Ja sepä olikin ollut melkoinen seikkailu. Uskoako isän tarinaa vai ei? Kannattaa vielä lopuksi katsoa oikein tarkasti nämä kirjan alussa olevat kuvat. Tämä on tosi hauska seikkailukirja ihan kaiken ikäisille. Suosittelen lämpimästi. Mukavia lukuhetkiä kaikille. Heippa!